Tänään vietetään kansainvälistä vammaisten päivää. Asenteissa vammaisia kohtaan on kohentamisen tarvetta niin kehitysmaissa kuin tällaisessa vauraassa maassa, kuten Suomessa. Tervetuloa toiminnanjohtajat Kalle Könkkölä Kynnys ry:stä ja huomenta ja Rolf Stefansson Suomen lähetysseurasta. Kiitos. Miten iso tarve tämmöisellä kansainvälisellä teemapäivällä tätä nykyään on? Kyllä sillä vielä tarvetta on, että vammaisten ihmisoikeuksiin ja myös ihmisoikeusongelmiin niin on hyvä, että kiinnitetään maailmanlaajuisesti huomiota. Ja kyllä se täällä Suomessakin on tarpeen ja nyt se on ehkä tällä hetkellä erityisen ajankohtainen, että ratifioiko Suomi YK-sopimuksen vai ei. Aivan. Niin, Suomen lähetysseuran tasauskampanjan yhteydessä selvitimme asiaa ja maailmassa on noin miljardi vammaista ihmistä ja 80% asuu kehitysmaissa ja lapsista 3% pääsee kouluun heistä. Tämä on aika isosta ihmisryhmästä kysymys, jonka oikeudet eivät toteudu, niin siksi on tärkeää. Ovatko asenteet kaikkia maailmassa kovenemassa? Ei kaikkialla maailmassa. Mielestäni kyllä me monessa kehitysmaassa nähdään asenteissa myönteistä kehitystä. Kalle Könkkölä, millaisia ovat tavallisen suomalaisen asenteet vammaisia kohtaan tällä hetkellä? No, kuka se tavallinen on, mutta kyllä mulla on sellainen käsitys, että valtaosa ihmisiä, niin niillä on hyvät asenteet, ihmiset on avuliaita. Mutta kyllähän nyt on jotain tapahtunut, että se, mikä näkyy nykyään, että etenkin sosiaalisessa mediassa ja siellä, missä voi olla nimettömänä, niin siellä kyllä tulee kyllä aikamoista soopaa ja loukkaavaa käytöstä. Ja mun käsitys on sille, että nyt on jotenkin luvallista sanoa rumasti. Ennen se ei ollut niin asiallista. Nyt jotenkin on vapautunut sille, että ehkä myös politiikassa on kansanedustajia, jotka sanoo, mitä syrjii suuntaan, niin kansalaisetkin on ajatellut, että mutta silti. Vaikka tätä tulee, niin mulla on käsitys, että kyllä enemmän niin kuin hyvää suuntaa olla mennyt. Tavallisesti ihmiset on ihan kivoja. No silloin tällöin joutuu mediasta lukemaan esimerkkejä syrjinnästä tai muusta huonosta kohtelusta. Kuinka usein vammainen joutuu tällaista kokemaan Suomessa? Joka päivä. Mutta se on enemmän rakenteellista sille, että me ei ole saatu tätä yhteiskuntaa toimimaan sillä lailla, että vammaiset voisi elää tasavertaisesti ja liikkuu tasavertaisesti ja käydä koulua niin kuin toisetkin. Mutta se ei ole ilkeyttä ja pahansuopaisuutta niinkään vaan. Tai no ihan varma tästä viimeisestä, mutta tahdon puutteesta. Onko mitään esimerkkejä siitä, että asenteissa olisi kohentumista tapahtunut? No, ihan tämä on niin kuin arkielämän kokemuksia, kun kadulla kulkee, niin kyllä ihmiset nykyään auttaa, jos ratikaan ei pääse, kun sitä ei saatu rakennettua kunnolla, niin ihmiset tulee auttamaan, niin nuoret kuin vanhemmatkin. Ja pulmatilanteissa niin todella ollaan avulijat, joskus liiankin avulijat, ettei kerkeä neuvomaan. Mutta sitten päätöksenteko on vaikeaa. Miltä sellainen uutinen kuulostaa, jos johonkin naapurustoon ollaan rakentamassa jotain, suunnittelemassa jotain palveluasuntolaa tai vastaavaa? Että sellaista ei haluta omaan naapurustoon. No sehän raivostuttaa, että mikä ihmisiä vaivaa, että tämmöisessä tilanteessa. Mutta musta tuntuu, että sekin on laantumassa, että on nähty, että eihän nämä kehitysvammaisten asuinpaikat mitenkään niinku ennen huonoa seuraa. Päivästä on kiltimpiä kuin monet muut. Että ehkä pahin on tässä ohi. Aivan. Entä kehitysmaissa, jos puhutaan tavallisista kansalaisista, minkälaiset asenteet heillä on vammaisia kohtaan? Voisi sanoa, että on kaksi pääasiallista asennetta, että se on häpeä ja tietämättömyys. Eli jos vammainen lapsi syntyy perheeseen, ei ole edes sitä tietoa, että apua olisi saatavana ja ei tiedä, kenen luokse kääntyä. Se merkitsee, että usein näitä vammaisia lapsia piilotetaan pois. Ja ajatellaan, että ei ole mitään järkeä sitten kouluttaa tai laittaa heitä kouluun tai katsoa, että he pääsevät koulutukseen. Ja tämä ohjaa kyllä aika paljon asenteita, että piilottaminen on hyvin yleistä. Kuinka paljon tässä suhteessa sitten avustusjärjestöt ja lähetysseuran kaltaiset tahot ovat saaneet parannusta aikaa?
kyllä minun mielestäni koko ajan pienin askelin edetään. Eli esimerkiksi lähetysseura on historiansa aikana ollut mukana rakentamassa eri laitoksia, kuurojen kouluja ja niin edelleen. Ja se on antanut vanhemmille sen ymmärryksen, että vaikka onkin kuurolapsi tai eri tavalla vammainen lapsi, niin tulevaisuutta kuitenkin on. Sitten paikallisten vammaisjärjestöjen kanssa kirkot ovat saaneet myös lainsäädäntöön muutoksia. Näiden kehitysmaiden lainsäädäntöhän on usein ihan kohdallaan. Ja esimerkiksi Etiopia ja Tansania ovat ratifioineet tämän YK:n vammaisjulistuksen. Lainsäädäntö on kohdallaan, mutta sitten toteuttamisessa on paljon puutteita. Jos haluttaisiin viranomaisten ja päättäjien suhtautumiseen muutosta nykyisestä, niin mihin erityisesti pitäisi saada parannusta? No siis, meidän pitäisi päästä lopultakin siihen, että vammaiset otettaisiin huomioon kaikessa päätöksenteossa. Ja nyt se tuntuu usein siltä, että ensin päätetään ja sitten katsotaan, miten sitä vaikuttaa vammaisten elämään. Ja otetaan Helsinki esimerkiksi. Meillä tehdään ostettiin uusia ratikoita, niin ne on kuitenkin 10 senttiä liian korkeita. Olisi voinut kuvitella, että samalla rahalla ne olisi tehty 10 senttiä matalammaksi, niin laiturilta pääsisi helposti ratikkaan. Nyt siinä on semmoinen askelma, joka on tosi hankala. Tai toinen valtion rautatiet on rakentanut uusia ravintolavaunuja. Vaunuun pääsee sisään, mutta ravintolaan ei. En mä tiedä, mitä järkeä siinä on. Onko se nimenomaan liikkuminen, missä vammainen kokee isoimmat rajoitukset omassa elämässä? Sanotaanko, ne on niin konkreettisia. Totta kai muutkin asiat. Että vammaisten koulunkäynti on edelleen niin kuin... Ei vammaiset opiskele siinä määrin kuin muu väestö. Ja meillä on vielä liikaa lapset erityisluokilla ja erityiskouluissa. Se on ehkä niin kuin, sanotaanko, merkittävin ongelma, koska se, että saa kunnon koulutuksen ja pääsee työelämään. Se, että ei pääse ravintolavaunuun, sen ehkä kestää helpommin. Entä kehitysmaissa, jos haluttaisiin nimenomaan viranomaisten ja päättäjien ajattelutapaan muutosta, niin mitä tarvitaan ennen kaikkea? No, tarvitaan, että he saa sen nähdä jossakin, mitä se muutos voisi olla. Suomen lähetysseura yhtenä suurena toimijana tässä, niin kun meillä on nämä kuurojen koulut esimerkiksi, se, että tuodaan päättäjät sinne, he saavat nähdä, millaista koulutusta voisi kehittää. Siitä heille syntyy sitten ajatuksia. Meillä on Etiopiassa esimerkki Hosainan kuurojen koulusta, jossa opetus on toteutettu viittomakielellä, ja se on nyt resurssikeskuksena sillä alueella, että sinne otetaan opettajia muista kouluista oppimaan viittomakieltä, ja sitten koulutusta voidaan tehdä integroituna ihan tavallisissa kouluissa. Ja tämähän on yksi, mikä muuttaa asenteita myös, että jos järjestetään erityisopetusta niin, että vammaiset voivat myös käydä muiden lasten kanssa tavallisissa kouluissa. Jos haluttaisiin nopeaa asennemuutosta Suomessa, niin mikä on semmoinen asia, mihin kenen tahansa meistä kannattaa kiinnittää huomiota? Se on kyllä tärkeää, että vammaiset ja vammaisjärjestöt saa tukea muilta. Me ollaan vähemmistö, eikä tarkoitus tullakaan enemmistöksi, että ajakaa rauhallisesti autoillanne, ettei tule onnettomuuksia. Me tarvittaisiin liittolaisia, jotka tukisivat sitä, että maailmassa tehtäisiin esteetön. Ihmiset itse on rakentanut nämä suurimmat esteet. Ja ei nämä ole niin kuin luonnon asioita. Ja vammaisjärjestön, tämä on kehitysmaissakin tärkeää, että vammaisjärjestön täytyy olla riittävän voimakkaita, että me pystytään keskustelemaan päättäjille.